Hei, minä olen Mikko Savola, keskustan kansanedustaja ja puolustusvaliokunnan varapuheenjohtaja. Mitä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa tapahtuu, siitä otetaan tänä syksynä selvää. Tämä on Mikon Turpo-vartti. Tervetuloa mukaan. Terve Heikki. Terve. Heikki Savola on puolustusvaliokunnan valiokuntaneuvos. Ja tämän syksyn ensimmäinen vieras tässä Mikon Turpo-vartti-ohjelmassa. Heikin kanssa puhutaan puolustusvaliokunnan työstä ja tästä alkavasta vaalikaudesta. Kyllä. Tuttu nimi, tuo Heikki Savola. Ei ole sukua, mutta mikä mies on Heikki Savola? Joo, sukujuuret johtaa itselläkin tuonne Pohjanmaalle, eli Lappajärvelle, eli isä on sieltä kotoisin ja sitten tässä vuosien mittaan päätynyt tänne pääkaupunkiseudulle. Joo, mikä sun toimenkuva täällä eduskunnassa on? Valiokuntaneuvoksen tehtävä, jossa on ollut vuodesta 2005, eli tässä on aika pitkä pätkä ollut. Olin 3 vuotta tuossa välissä 11-14 Yhdysvalloissa meidän suurlähetystössä töissä, mutta aika pitkä pätkä eduskuntauraakin kuitenkin takana jo. No mistä tulee tämä valiokuntaneuvos? Tuolla kunnissa ja maakunnissa on nähty semmoisia vanhempia herrasmiehiä ja naisia, jotka on kunnallisneuvoksia ja maakuntaneuvoksia, mutta sinähän olet nuori mies. Mistä tulee valiokuntaneuvos? Joo, valiokuntaneuvoksen nimike, en ihan tarkkaan tiedä milloin se on luotu, mutta on se nyt 20 vuotta tässä talossa ollut. Eli valiokuntaneuvos on valiokunnan sihteeri ja se on vähän juhlavampi nimi valiokunnan sihteerille, mutta tästä on kyse. Hyvä. No tähän valiokuntatyöhön kun mennään, valiokuntaneuvos on meidän kansanedustajien kanssa siellä puolustusvaliokunnassa, niin kuin sinä nyt puolustusvaliokunnan neuvoksena. Ja me kokoonnutaan joka päivä täällä valiokuntatyöhön, käsitellään siellä hallituksen esityksiä, tehdään lausuntoja, tehdään mietintöjä, kuullaan asiantuntijoita ja niin sanottuja omia asioita voidaan käsitellä. Mutta mikä valiokuntaneuvoksen rooli tässä kaikessa on? Valiokuntaneuvos on se taho, joka tavallaan pyörittää sitä valiokunnan käytännön elämää, katsoo asiantuntijakuulemisten perään ja tekee tietysti, mikä tärkeintä, valiokunnan mietintö- ja lausuntoluonnokset, joista sitten keskustellaan valiokunnassa. Ja nämä mietintö- ja lausuntoluonnokset tietysti tehdään sen mukaan, mitä kansanedustajat sinne haluavat sinne pohjatekstiin, ja neuvos niitä sitten tekee tämän ohjeistuksen mukaisesti. Kyllä, tekstiä saa kirjoittaa aika paljon vuosien varrella näitä mietintöjä. Nehän on osasta aika pitkiäkin kyllä, mitä tehdään. Joo, erittäin vaikeita lakiesityksiä on ollut. Ehkä nyt yhtenä voi mainita sotilastiedustelulakiesityksen, joka oli tuossa viime vaalikaudella ja oli kyllä todella vaativa ja hankala. Hyvä, että saatiin maaliin. No onko tuo työ muuttunut tässä vuosien varrella? No me peilaat sitä, että säkin olet ollut pitkään täällä talossa ja valiokuntaneuvoksena, niin onko se muuttunut siitä tähän päivään, missä nyt tänään meillä oli ensimmäinen valiokunnan kokous? Joo, kyllä se on muuttunut. Silloin 2005, kun itse aloitin, niin se oli hyvin kansallista tämä työskentely. Eli katsottiin tavallaan, mitä Suomen rajojen sisäpuolella tapahtuu. Ja nyt tämä kansainvälisyys kaikin tavoin on noussut ihan uskomattoman isoon rooliin valiokuntatyössä. Nyt tietysti tämä NATO-jäsenyys, joka onneksi toteutui, niin tuo vielä lisämausteen tähän kokonaisuuteen, mutta se kansainvälinen palikka on tosi iso nykyään. Kyllä. No joo, tämä kansainvälisyys on aika iso osa nyt koko tätä puolustuspolitiikkaa. Nyt meillä on ensimmäinen vaalikausi, että ollaan Naton täysjäseniä. Kyllä. Miten sä arvioit, että tämä tulee meillä näkymään? Se on se varmaan se iso teema, mikä koko vaalikautta tulee puolustusvaliokunnan työskentelyyn määrittämään, eli millaisen roolin Suomi tulee Natossa ottamaan. Käytännössä valiokuntatyössä tulee näkymään myöskin näiden lainsäädäntöesitysten kautta, joita alkaa sitten tulemaan puolustusministerit jossain vaiheessa. Mehän joudutaan muuttaa mittava määrä erilaista lainsäädäntöä tavallaan näiden NATO-vaatimusten mukaisesti. Sitten. Niin, silloin kun mä olin tuossa alkuvuodesta ministerinä, niin siellä jo arvioitiin ministeriössä, että niitä on useita kymmeniä lakeja, joita nyt ainakin tarkastellaan ja mistä sitten mahdollisesti tulee esityksiä, mutta tässä työssähän tuppaa olla ainakin mitä mulla on kokemusta puolustusvaliokunnassa, niin nyt niin kuin tämä ensimmäinen syksy ei tule hirveästi esityksiä, sitten mitä enemmän mennään loppua kohti, niin alkaa kiire tulemaan ja
ja meinaa neuvoksellakin hiki virrata, kun niitä mietintöjä ja lausuntoja pitää kirjoittaa, mutta miten tämä meneekin aina niin, että ne on niin loppupainotteisia nämä kaikki esitysten käsittelyt? Joo, siinä on siis, kun uusi hallitus aloittaa, niin siinä menee hetki tavallaan, että se lainsäädäntökoneessa tavallaan käynnistyy ja siinä menee vääjäämättä oma aikansa ja on toki parempi, että ne valmistellaan huolella sitten kun ne tulee eduskuntaan, ettei niitä täällä päästä tarvitse enää hirveästi karsia sitten kokoon, että puolustusministeriön lainvalmistelu on ollut minusta kyllä erittäin laadukasta vuosien mittaan, toki sieltä tulee sitten perustuslakivaliokunnalta tiettyjä ehkä muutosesityksiä, mutta noin isossa kuvassa niin ovat hyvää työtä tehneet vuosien mittaan kyllä. Paljonko on tullut semmoisia esityksiä, mitä sitten eduskunta on ruvennut vielä aika reilustikin pykäliä muuttamaan tai muuttamaan sitä esitystä? Joo, kyllä siis käytännössä sanoisin näin, että jokainen iso esitys, niin siellä tulee mittava määrä pykälämuutoksia, että jos nyt ottaa taas sen sotilastiedustelulakiesityksen, jota valmisteltiin siis 5 vuotta kaiken kaikkiaan, niin siihenkin tuli siitä huolimatta 10 pykälämuutoksia. Osa perustuslakivaliokunnan ikään kuin edellyttämiä muutoksia, mutta valiokunta teki myöskin omia huomioita. Eli kun kuullaan laajalti asiantuntijoita, niin aina nousee esiin jotain tarpeita korjata ja täydentää. Joo, ja sehän on puolustusvaliokunnan tehtävä, ja eduskuntahan täällä loppukädessä nämä lait säätää, eli näinhän se kuuluu mennäkin. No tuo lainsäädäntö on yksi kokonaisuus, sitten on nämä puolustusselonteot ja UTP-selonteot, ulko- ja turvallisuuspoliittiset selonteot, niin se on aika iso palikka tässä kanssa. Se on iso palikka, ja niin tässä on ollut semmoinen hyvä käytäntö reilu 20 vuotta, eli jokainen hallitus omalla hallituskaudellaan tuo selontekoja eduskuntaan, ja nyt viimeiset 2 vaalikautta on ollut semmoinen käytäntö, että tulee myöskin oma puolustusselonteko, ja tämä on osoittautunut erittäin hyväksi prosessiksi. Eli siinä pystytään linjaamaan puolustuksen kehittämistä 8-10 vuoden aikajänteellä, ja tämä tuo semmoista pitkäjänteisyyttä siihen kehittämistyöhön. Joo, ja tuossa on ollut hyvä puoli se, että sitä on aina parlamentaarisesti katsottu, että viime kaudella mäkin olin siinä parlamentaarisessa ohjausryhmässä ja sitten vielä valiokunnassa pääsi tätä samaa asiaa käsittelemään. Eli kyllähän siinä tosi laajasti niin kuin asiantuntijoita kuullaan. Joo, ja tämä parlamentaarinen komponentti sen selonteon valmistelussa on sikäli hyvä, eli tavallaan kaikista puolueista koostuva ryhmä tarkastelee selontekovalmistelujen kanssa tavallaan sitä ikään kuin luonnostekstiä jo, että miltä se näyttää ja hiotaan niitä kulmia jo siinä vaiheessa, jolloin sen yhteisymmärryksen saavuttaminen sitten täällä eduskunnan päässä on helpompaa. Että tämä on ollut erittäin hyvä mekanismi. Yksi, mistä mä tykkään tässä niin kuin poliitikkona tästä valiokunnasta myös on se, että siellä aina pyritään konsensukseen. Eli niin kuin lähtökohta on se, että ollaan samalla puolella, pyritään löytämään yhteisymmärrys niihin asioihin, mutta kyllä niitä varmaan äänestyksiäkin on sulla vuosien varrella niin kuin kokemusta niistä, että ei nyt aina olla ihan samaakaan mieltä ja sitten demokratia puhuu ja äänestellään. Kyllä juu, mutta isossa kuvassa niin juuri niin kuin sanoit, niin ulko- ja turvallisuuspolitiikka niin ollaan hyvin yksituumaisia ja tämä on tietysti vahvuus pienessä maassa ja näin pitää ollakin. Ehkä yhtenä esimerkkinä äänestystilanteesta nostaisin 2017, kun tuli laki kansainvälisen avun antamisesta ja vastaanottamisesta, niin siihenhän liittyy semmoinen pykälä, että kantahenkilökunnalla on viimekätinen palvelupakko, jos lähdetään kansainvälisen avun antamista koskevaan tehtävään, ja tämä herätti keskustelua, tästä äänestettiin valiokunnassa. Joo. Silloin tällöin näitä tulee, ja toinen mitä mä muistan silloin, kun aloin edustajana 2011, niin silloin oli nämä massiiviset leikkaukset puolustukseen. Niin silloinhan käytiin kyllä tiukkaakin keskustelua puolustusvaliokunnassa. Toki sä saisit olla silloin komennuksella rapakon takana. Pitää paikkansa, mutta tämä puolustusvoimauudistus, joka tehtiin 2012-2014, jolloin leikattiin 2500 henkeä puolustusvoimien vahvuudesta, niin on osoittautunut jälkikäteen, että se meni ihan liian pitkälle. Ja nyt puolustushallinto on vähän helisemässä tavallaan sen henkilöstövajeen kanssa. Ja tiedetään, niin ammattisotilaiden koulutus kestää kuitenkin useamman vuoden, että nappia painamalla ei saada uutta väkeä. No joo, siis tätä kansallista puolta on paljon, nämä määräraha-asiat, NATO-jäsenyysasia on semmoinen, mikä meitä tulee siellä työllistämään, mutta sitten on tuo sota tuolla Ukrainassa, tukipaketteja, esimerkiksi 17 tukipakettia on Suomi antanut tällä hetkellä, ja näähän tulee myös aina puolustusvaliokuntaan tiedoksi, me saadaan myöskin näistä kysymyksistä sinne hyvin tietoa, tiedustelukatsauksia vastaavia. Kyllä. Näet sä, että valiokunta pidetään tarpeeksi hyvin tietoisena, missä mennään Ukrainan tilanteesta?
Sanoisin, että meillä on aika hyvä tilannekuva valiokunnassa, missä mennään tässä avun antamisessa ja ylipäätään siinä Ukrainan sodassa. Että meillä on säännönmukaisia turvaluokiteltuja katsauksia tuolla eduskunnan turvatiloissa, jossa kerrotaan, miten tämä Ukrainan sota etenee. Ja tuosta materiaaliavusta ehkä voi sen verran sanoa, että se on nyt kokonaisuutena noin 1,3 miljardia euroa annettu tahtotila kaikilla puolilla varmasti on se, että sitä jatketaan niin pitkään kuin tarve on. Eli Ukraina tarvitsee meidän apua ja tämä on meidän yhteinen asia. Joo, ja tässä mä en ole kyllä rakoilua havainnut eduskunnassa, että kun näistä on keskusteltu, niin ollaan hyvin yksimielisiä oltu kyllä Ukrainan tukemisen suhteen. Kyllä. Sitä pitää jatkaa. Kyllä, ehkä siinä sitten suomalaisittain nousee nämä omat talvisodan kokemukset, että toki apua saatiin jonkin verran, mutta aika niukasti, eli kyllä tässä vähän niin kuin yhteisellä asialla ollaan. Joo, ja kun miettii viime vaalikautta, niin kyllähän tässä niin kuin valtavasti tapahtui, että tämä Ukrainan sota laukasi niin paljon eri tekijöitä. Ulko- ja turvallisuuspolitiikasta ruvettiin puhumaan niin kuin äärimmäisen vakavasti. Niin, voitaisiin puhua vähän NATO-PAsta, Naton parlamentaarisesta valtuuskunnasta tähän loppuun. Tähän on ollut siitä asti Suomen eduskunnalla myöskin osallistumisoikeus, kun ollaan oltu rauhan kumppaneita Natossa. Eikö tämä alkanut joskus 90-luvun loppupuolella? Pitää paikkansa, että vuodesta 1998 niin Suomi on osallistunut tämän foorumin toimintaan liitännäisjäsenen statuksella, eli alleviivaten sitä, että ei oltu vielä siinä vaiheessa täysjäseniä. Kyllä. Joo, mä oon saanut olla tässä ensimmäisestä vaalikaudesta saakka jäsenenä mukana ja 4 kansanedustajaa oli, kun oltiin kumppanina. Nyt on 5 kansanedustajaa ja sä oot neuvoksena ollut mukana myöskin näissä kokouksissa. Joo, silloin kun eduskuntaan tulin 2005, niin tämä oli semmoinen iloinen ja haluttu lisätehtävä ja olen tosi tyytyväinen, että tässä on pystynyt jatkamaan. Minkäs lisäarvon sä näet, että tuo NATO-PA tuo tähän Suomen jäsenyyteen, nyt varsinkin kun ollaan täysjäseniä? Se toi jo musta silloin kumppaniaikana niille edustajille, jotka siinä foorumilla oli, niin aika mainion tilaisuuden saada niin kuin lisätietoa siihen, että missä mennään NATO-maiden ajattelussa eri kysymysten suhteen. Et takavuosina se keskustelu keskittyi aika paljon Afganistanin operaatioon, ja nyt tietysti Ukrainan sodan alkamisen jälkeen, niin se on ollut tietysti pelkästään Ukrainan sotaa käytännössä. Mutta yhtä kaikki, niin erinomainen tilaisuus saada lisäinformaatiota ja tavata kollegoita muualta Euroopasta ja Atlantin takaa. Joo, siellähän käydään hyviä keskusteluita. Erikoinen piirrehän siinäkin muuten on se, että silloin ennen Krimin valtaamista, niin myös venäläiset oli tavallaan kumppanimaana siellä mukana, ja ne oli aika värikkäitäkin ne keskustelut välillä, mitä Kyllä. Muistan hyvin, että esimerkiksi Vladimir Zhirinovski oli Venäjän valtuuskunnan jäsen ja hyvin värikäs karakteri kyllä venäläisten delegaatiossa. Kyllä, mutta nyt ollaan täysjäseniä siellä. Meillähän on pian muuten tänä syksynä tulossa yleiskokous tuolla Kööpenhaminassa. Kyllä, ja Suomi tulee isännöimään nyt syyskuussa aika isoa vierailua. Tänne tulee 50 NATO-maiden parlamentaarikkoja. Näytetään vähän, miten meidän puolustusta on kehitetty vuosien mittaan. Käydään merivoimissa ja käydään panssariprikaatissa ja esitellään tätä Suomen erittäin hyvin toimivaa järjestelmää. Joo, ja itse olen ainakin parhaana pitänyt näissä vielä ne kaikki kahdenväliset tapaamiset, mitä niissä pääsee käymään, keskusteluita, verkostot oppimaan tuntemaan, ja aikahan paljon siellä näyttää olevan semmoisia henkilöitä, jotka on joku ollut ministerinä tai sitten astuvat ministeritehtäviin niin kuin puolustuksen puolella, että Kyllä. Niin kuin poliitikon näkökulmasta. Joo, ja niin kuin Suomella, niin aika usein se niin on, että niiden kulloistenkin maiden ulko- ja puolustusvaliokuntien jäsenet osallistuu sen foorumin toimintaan, eli se verrokkiryhmä löytyy sieltä helposti kyllä. Kyllä. No, nyt ollaan keskusteltu valiokunnan työstä ja vähän asioista, mitä sinne tällä vaalikaudella tulee ja vähän kansainvälisistä kysymyksistä. Kiitos Heikki todella paljon, että pääsit tähän syksyn ensimmäiseen Turpovarttiin. Kiitos paljon. Ja hyvät katselijat, kiitos oikein paljon osallistumisesta tähän Mikon Turpovarttiin. Palataan taas mielenkiintoisiin ulko- ja turvallisuuspolitiikan aiheisiin ensi kerralla. Voitte myös kommentoida, ketä haluaisitte kuulla tämän syksyn aikana Mikon Turpovartti-lähetyksissä. Oikein hyvää syksyn jatkoa.